Niin, hyvä yleisö, tervetuloa Jyränkökuoron Beat-musiikin ystävät järjestämään jo perinteiseen unonlakitustilaisuuteen. Tämän tilaisuuden avasi Heinolan musiikin ystävät soittamalla kappaleen Ankkurit ylös. Se oli Zimmermannia se. Ja tämä juhla jatkuu siten, että tässä on tätä ohjelmallista toimintaa. Sitten tulee Uunon lakituksia, vähän puheita ja julistetaan vuoden Uuno ja niin päin pois. Mutta seuraavaksi Jyränkökuoro laulaa kaksi laulua, joista ensimmäinen on Mariskan ja Jukka Immosen suloinen Myrkyn keittäjä ja toiseksi on Uuno Kailaan tekstiin Niskasen Ari säveltänyt sen ja kappaleen nimi on Viini Houri. Ei ole hyvä ilman pahaa, ei voi olla hyvä, ne kaks riiolle ne lää.
Kentorion. Ja ketä sieltä kaupoksi tämän? Sitten sinua on komea rakastaja niin. Komea on karilu tuo. Ei puhuttu muuta yhtään mitään. Ei mitään. Oh, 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 oh. No niin, tässä kohtaa juhlaa on juhlapuheen vuoro. Vaalit olivat ja menivät. Eli tämä ei ole vaalipuhe, on. Ei ainakaan niiden edellisten vaalien puhe. Vaalien jälkeen heti kuitenkin tapahtui niin, että hallitusneuvotteluiden teemaksi nousi luottamus. Mitähän tämmöinen luottamus oikein on? Se liitetään usein hyvin myönteisiin asioihin. Sitä löytyy muun muassa perhe-elämästä, työpaikoilta, yleensä yhteiskunnasta. Se on yhteistoimintaa ja yhteisten asioiden hoitamista, mitä niin kuin politiikkakin on. Toisaalta luottamusta voidaan käyttää sekä oikein että väärin. Eikä aina välttämättä tiedä, miten sitä luottamusta on käytetty, mitä me kenties jollekin toiselle olemme antaneet. Ystäväni lensi taannoin ykkösluokassa Brysseliin, siis sinne, missä myös Euroopan parlamentti sijaitsee. Koneessa hän huomasi olevan myös useita suomalaisia edustajia matkalla kokoukseen. Mutta he matkustivat turistiluokassa. Ystäväni tätä tuumi, koska yleensä noin tärkeät ihmiset matkustavat businessluokassa. Hän sitten rohkaistui kysymään tätä eräältä tuntemaltaan naisedustajalta, että miksi he ovat siellä turistiluokassa. Edustaja kertoi, että kun matkustaa halvemmalla, niin jää itselle reilusti enemmän käteen. Toinen edustaja siinä vieressä sitten sanoi, että mitä sinä tuollaisia menit sanomaan. Okei, no. Luottamus voi olla myös laskelmoiva. Toimijat saattavat tavoitella jopa omaa intressiä ja etua. Taustalla voi olla myös puolue, poliittisia ohjelmia, erilaisia etujärjestöjä, lobbareita, rahoittajatahoja, joihin ehdokas on luottamussuhteessa. Nyttemmin nämä vaaliraha-asiat ja kytkökset niihin on pyritty paremmin puuttumaan. Vai onko? En tiedä. No luottamuksella on myös riskinsä. Eli mihin voi luottaa?
Luottamuksellisilla tiedolla voidaan jopa kiristää ja käyttää sitä vallankäytön välineenä. Mutta miten rehellisyys sitten suhteutuu tähän luottamukseen? Voiko luottamuksen pettää, jos rehellisyys ja omatunto sitä vaatii? Tämä on mielenkiintoinen kysymys. Ihan samalla tavalla niin kuin jotkut isot pojat kertoivat, että kannattaako kertoa, jos pettää. Munavaikana, okei. Monin mittareen mitattuna poliitikot ovat henkilöitä, joihin luotetaan eri ammateista vähiten. Toisaalta päättäjiä tarvitaan, ja moni heistä on varmasti myös luottamuksen arvoinen. Kiitos. Sitten mä pyytäisin tänne paikalle Jyränkökuoron varapuheenjohtaja Petri Häkkisen ja lakin kantajan. Eli tässä on seuraamassa kohta Uunon lakitus ja musiikin ystävät soittavat tässä myös Tommi Suutarisen säveltämän Uunon lakitusfanfaarin, kunhan tämä hetki koittaa tuota pikaa. Ole hyvä. Kiitos. Kunnolla on lakki päässä, joten meillä kaikilla muillakin saa olla nyt lakki päässä. Ja seuraavaksi seuraa vuoden Uunon julkistaminen. Tässä nyt tietysti kävi semmoinen pikkuinen kömmähdys, koska paikallislehti teki meille pienet temput. Eli tämä tarkoin varjeltu salaisuus meni tämän päivän lehdessä. Olen hieman pettynyt, mutta joka tapauksessa perusteet vuoden Uunolle ovat seuraavat. Vuoden Uuno syntyi musiikkiperheeseen. Elää nykyään omassa musiikkiperheessään. Hän on opiskellut musiikkia muun muassa Päijät-Hämeen konservatoriossa. On ollut mukana useissa teatteriesityksissä, muun muassa Heinolan kesäteatterissa ja lastenteattereissa. Organisoinut lasten musiikkileirejä. On laulanut kuoroissa, muun muassa Jyränkökuorossa. On toiminut laulu- ja soitinsolistina ja orkesterimuusikkona. On toiminut musiikkiopiston erilaisissa opettajan tehtävissä. Toimii nyt luokan opettajana, on musiikin ystävien varapuheenjohtaja ja soittaa saksofonia. Mira Suutarinen, ole hyvä, tule tänne. No niin, tässä näette miten sujuvasti solahti paita päälle ja siinähän lukee vuoden Uuno 2015 ja Heinola. Ja siellä sisällä on siis Mira Suutarinen. Ja seuraavaksi saat oikein tällaisen virallisen sertifikaatin tuossa kehyksissä ja siellä lukee kunniakirja. Jyränkökuoro on valinnut sinut, Mira Suutarinen,
vuoden 2015 uunoksi ansioistasi Heinolaa virkistävänä kulttuurellina henkilönä. Vappuaattona 30.4.2015 Jyränkö kuoli. Kiitos. No niin, Mira, miltäs nyt tuntuu? No, mehän sovittiin, että mä olen hirveän yllättynyt, mutta puolet Heinolasta ei ole enää yllättynyt. Mutta olin mä yllättynyt, kun mä kuulin. Että kiitollinen olen ja jatkaakseni Ismo puhetta, niin kiitos luottamuksesta. Tää on hieno juttu. Olen tehnyt lasten ja nuorten kanssa paljon hommia ja ihan pyytteettömästi ajattelematta tällaista hienoa huomionosoitusta, jonka olen nyt siitä saanut. Ja kaikki tämä homma, niin se ei onnistu yksin. Siihen tarvitaan ympärille porukkaa, joka ajattelee samalla tavalla, jaksaa tulla talkoisiin mukaan ja on muutenkin hengessä mukana. Että kiitos myös kuuluu mukana kasvaneille ja matkalla kulkeneille ja tällä hetkellä oleville. Kiitos, Mira. No niin, ja ohjelmallinen osuus jatkuu, eli Jyränkö kuoro laulaa kaksi laulua. Ensimmäinen on Sinun kanssasi, Heikki Valpolan tekemä laulu, ja seuraavaksi on sitten Rauno Lehtisen tutuksi tekemä tai säveltämä vaaleanpunaista champagnea, johon sitten meidän kuorojohtajamme Ari on tehnyt sanat punaista champagnea. Kumppani kanssa maata tahdon paikka valkovajassa. Ennen kuin muiden poikain kanssa me taavussa sohvassa. Ennen kuin muiden poikain kanssa me taavussa sohvassa. Tahdon paikka vettä virrasta, ennen kuin muitten poikain kanssa punaisviiniklasista. Ennen kuin muitten poikain kanssa punaisviiniklasista. Sinun viimes minä tahdon koivun kuoren. Sydämeni suljettaa. Sinun kuumas minä tahdon sydämeni suljettaa. Puolet arjen kaikkoa, champagnea pulloon kun korkki poksataan. Kuomasta kuohuvasta piripintaan, saljamme täyttyy aina uudestaan. Loppuna kun me juhlitaan. Jos sulla joskus on ikävä, ikävä. Istut vain nurkassa synkänä, synkänä. Muista, et varmasti paremmat nää päivät sullekin esäämättää. Tänään ei kannata niuottaa, kukaan ei yksiksen surrassa. Rullaati, rullaati, rullallalle, siis väki pissas kohdellut, hei. Kaikki loppuu aikanaan, lähdemme yhdessä täältä bailamaan. Joskus voi olla Suomessakin hauskaa, siis ilo irti silloin otetaan. Vappuna kun me juhlitaan, vappuna kun me juhlitaan, vappuna kun me juhlitaan. Kiitoksia, Jyränkö kuoro.
Kiitoksia myös musiikin ystävät. Kiitoksia tietysti yleisö. Mutta nyt minä toivotan kaikille oikein hyvää vappua Heinolan kylpyvieraiden musiikin tahtiin. Kiitos.